Ja, super. Tässä pikkusen tätä, jos saisi tehtyä. No. Sitten tuo. Näytän vähän pätkiksi, niin aja sitten. Sitten tuota kelekalla. Sauna halata. Tiukille ottaa. Oho. Ja tuota. Tuohon yrittää. Tuohon yrittää kasata. Tuo on vähän pitkä, mutta mennään. Otetaanpa tuo. Tuo tuonne. Mitta kepiksi. Näin. Näitä mitta. Raa. Joo. Siitä sitä. Siitä sä monet kerrat saanut taas lämmit. Joo. Tuolla on yksi puu ja onhan näet. Joo, paskattamaan rupeja. Tiukille ottaa. Katsotaanpas, onko se poikki. Kato perki. Tehdään tuohon sitten sitä kasvaa. Se on terävennyt melko huonoksi nyt. Heikko. Onkohan se heikko? Oho. Varmasti. No perki. On se pitkä kuin nälkävuosi. No pitkä se on kyllä nälkävuosi. Joo. Aina sitä.
aina sitä joku puu löytyy kuitenkin, kun kahtelo ja kyllä niistä saunapuuta tullut. Voi Veikko. Joo. Pari puuta saadaan sinne loppuvirta. Tuossa terä on kyllä tosi paskakunnossa, että sillä se. Joo. Eipä tässä enempää jaksa. Ei. Joo. On sitä lunta. Lunta tullut jo. Onneksi on tuo lumikiitäjä. Lumikiitäjä, niin sillä se on hyvä örnästi. Annanpa tuo mittatikku tuohon. Seuraavan kerran se on valmiin. Joo.